Nyt se kuva. Vähän oudon näköistä täällä. Joo, siellä on jäätä. Siellä kuoreen alla on. On vettä ja jää. Jukka löysi pakuria. Ja Terhi meni puun toiselle puolelle, niin täällä oli paljon paremmin täällä toisella puolella. Wow, sinne meni. No joo, täältä voisi kuvata tarkemmin täällä. Näkyykin. En tiedä miten se tässä kamerassa näkyy, mutta siellä näkyy tätä. Tälleen saa palanakin irrotettua joitain näitä. Tänne vaan. Näyttää niin kuin olisi palanut puu. Täällä sitä on, mutta ihan puukolla on vaikea irrottaa. Että pitäisi olla joku erilainen väline. On mulla tuolla toi vasara, mutta sekään ei välttämättä oikein ehkä pysty tähän. Se on toisella puolella se jotenkin. Mm. Joo, tää on tää mun geovasara. Ja tietenkinhän näin voi tehdä. No niin. Oi, no niin, pötkylä. Kunnon. Tää on kallista tavaraa. Arvokasta. Joo, en tiedä miten jokamiehen oikeudet ja muut tähän hommaan sanoo, mutta kyllä sitä nyt varmaan saa omiin tarpeisiin. Joo, ja siis ihan tolleen, eihän me paljon oteta ja ihan tolleen vaan niin kuin, että pääsis maistamaan ja koittamaan, että minkälaista se on. Mut joo, ainakin kun tätä kun suoraan laittoi suuhun ja pureskeli, niin maistuu aika mielenkiintoinen. Tosi semmonen vahva, vahva maku, että niin kuin vois sanoa, että melkein kuin kahvia laittaa suuhun ja pureskeli. Joo, vähän niinku. Ei ihan niin vahva, mutta. Tätä tosiaan ei niin hirveästi tästä saa, mutta sen verran pääsee maistamaan. Niin. Se on ihan kiva. Joo. No niin, olisiko se lähdön aika? Niinku se mitä lähdettiin hakemaan, niin löydettiin ja otin vähän myös muuta sieltä jotain tuosta, niin nyt on ihan hyvä mieli, että nyt olisi melkein jopa jo lähtiäkin. No niin. Sille. Olikohan tää päällä edes koko aikana? Joo. Ilmassa laitetaan. Mutta sitten tässä